Nonni, nyt me ollaan vihdoin täällä pihalla. Me ollaan menossa metsäretkellä. Ja mä oon muuten yhtään shokissa kuin te, koska mulla ei ole vaatteita. Mä en oo yhtään shokissa. No hei, kattokaa nyt. Mun vaatteet on kaikki suihkussa. Tai siis pesussa esim. Ne mun 3 silmälasit teille. Okei, mutta me ollaan nyt menossa piknikille. Aletaan menee. Tule. Kävellään vierekkäin. Hei, olisiko tuo hyvä paikka? Ouch! Olikin varmaan sit pakko muokata. Mennään vaan. On vähän hankalaa kävellä. Tosi hankalaa. Kun pitää kävellä vierekkäin. Nyt kiivetään. Tämä juurikka varmaan olisi tosi hyvä paikka. Joo, otitko sä jonkun homman mukaan, mistä me voidaan istua tai jotain? No kuule, et sä mulle sanoa, et sulla itse ole aivoja. On. Mä oon aivan shokissa. No, miksi et mä en oo? Pikku hetki, tolla kestää aina. No mä voin siis puhua. Mun mekot, paidat, kaulahuivit, kaikki on pesussa. Se laukkuu! On tippumassa syrjään. Nonni. Otithän sä jotain muuta vielä mukaan? Odota, kun katsotaan otinko vai en. Ei kyllä näytä siltä. Ja kassi. Siis onhan meillä kassi, minkä päällä me voidaan istua. Se on mun kassi. Kyllä se on mun kassi. Ei nyt aleta riitelee joko. Otitko sä ees mitään telttaa mukaan tai jotain? No en! Me vaan tehdään piknikkikukkia. Miksi matikan laskut? Popparia. Kaakaota. Kalaa. Siis mä pidän kalasta. Mä en taas pidä kummastakaan. Miksi sä otit ne ruuat mukaan? No en mä sillä mitään voinut. Aletaan nyt syömään, kun nyt on piknik. Popparia. Onks ne ei nyt rösseleitä? No tietty on. Siinä on kermavahtaakin alla. Siis noita on vaikka paljon. Niin. Syöty. Olihän se kala aika hyvää. Joo, varmaan. Ihan kuin nämä popparitkin. Nyt mä otan kaakaota vähän päälle. Tässäkin jotain. Juoks sä? Joo. No nyt oli hyvä. Niin. Aletaanko hän pakkaa nyt? Joo. Noin. Menihän se. Ja sit nämäkin kamat vielä sinne, niin. Hei, haluatteko nähdä, kun mä vähän esittelen tätä paikkaa, kun toi pakkaa, ei teitä varmaan kiinnosta. Tää on vähän tämmöstä, varmaan te tiedätte, mitkä kukkaset noi on. Mun mielestä niitty on kyllä aika hieno, vai itse sanonkin, vaikka tää ei olekaan mikään. Apua, kattokaa joku amppari. On täällä mun lähellä. Enää ei olekaan. Elikkä sitten. Tällainen oli tämä meidän video. Nähdään ensi kerralla. Moikka!